Ja sieltä voit sitten kääntyä kyljen kautta ja tulla istumaan. Voit ottaa sellaisen istuma-asennon, jossa pystyt olemaan niin siinä neutraalissa asennossa niin, että sulla on tavallaan paino laskeutuu suoraan istuiluiden läpi sinne lattia kohti. Että mulle itselle tässä harjoituksessa on hyvä olla tälleen polvien päällä, mutta jos se ei sulle toimi, niin sä voit olla myös esimerkiksi ristiistunnassa korokkeen päällä tai sitten istua vaikka tuolilla, niin että kuitenkin hahmotat sen, että se selän asento ei, että se alaselkä ei pyöristy, eikä ole myöskään siellä notkolla, vaan suoraan siitä istuiluiden läpi alas. Ja tehdään vähän käsijuttuja tässä ennen kuin mennään tuonne päinmakuulle, ja myöskin tavallaan aktivoidaan sitä nyt käden integroitumista sinne keskivartaloon. Ja sä voit ottaa nyt oikean käden tuonne sivulle, ja ota vasen käsi siihen rintalastalle, ehkä jopa ihan siihen iholle paidan alle, niin sä tunnet vähän selvemmin tämän seuraavan harjoituksen. Ja sitten mä lähden siellä ojentamaan sitä oikeaa kättä nyt tuonne pitkälle sivulle, oikein harotan sormiakin, niin että sinne tulee tilan tuntua sinne olkaniveleen, ja sitten palautan. Mä en siis vie ylävartalon mukana sinne sivulle. Ja nyt kun sulla on tämä vasen käsi tuossa rintalasta, niin sä saatat tuntea ihan siellä, miten siellä tapahtuu sellainen pieni, että siellä tulee taas vähän sellainen niin kuin elastinen, venyvä tunne. Siinä tapauksessa, että se liike pääsee matkustamaan sieltä olkanivelen läpi. Et siinä voi käydä myös silleen, että se, kun mä ojennan sitä kättä, että mä jännitänkin olkapäätä tai hartiaa, jolloin siellä ei tapahdu mitään. Se, tavallaan se käden yhteys sinne ylävartaloon ei niin kuin tapahdu. Että se käsi se vähän niin kuin katkeaa sinne olkaniveleen se liike. Niin nyt pyrit tekemään sillä lailla, että se olisi sellainen huokonen, että se liike pääsee niin kuin läpi siitä olkanivelestä. Se voi olla vähän vaikea, jos siellä on paljon jännityksiä siellä yläselän, olkapään, käden alueella. Niin tee ihan semmoinen hienovarainen. Ja siinä voi auttaa se, että ajattelee, että niin kuin tavallaan vähän niin kuin joku vetäisi siitä kädestä, että sä mahdollisimman vähän käytät lihasvoimaa siinä. Ja se voi tuntua tosi silleen kireältä ja kiristävältä se käsi, kun siellä ne lihaskalvot venyy. Mutta tee sille ihan pehmeästi. Tunnustelen, että saatko tuntumaan siitä, miten sillä rintalasta. Sä oikein niin kuin tunnet ne lihaskalvot siellä sitten, kun se löytyy se yhteys. Tee muutama kerta näin. Ja sitten jätä käsi siihen sivulle ja lähde kiertämään sieltä peukaloa alas ja taakse niin, että se koko käsi lähtee kiertymään. Voit antaa yläselänkin pyöristyä siellä mukana. Ja palaa sieltä sitten takaisin. Taas vähän tämmöinen spiraalihenkinen hengittely. Tässä on helpoin hengittää ulos, kun pyöristät ja kierrät. Ja sisäänhengityksellä palauta. Toinen käsi voi olla edelleen siinä rintalastalla tai sitten voit tuoda sen syliin ihan miten tahansa. Tee kerran vielä. Ja sitten jätä käsi siihen sivulle ja lähde tuomaan kyynärpäätä kohti kylkeä. Ihan sinne melkein kiinni kylkeä, jos pystyt. Ja palauta takaisin. Tee pari kertaa näin. Tuo kyynärpää sinne kylkeen. Tunne jo, miten siellä lapaluun seudussa tapahtuu aktivoitumista. Ja seuraavalla kerralla sitten lähde sieltä kiertään, kun sun käsi on kyynärpää aikaa siellä kyljessä, niin lähde kiertään sieltä kättä alaspäin ja vie peukalo edellä käsi sinne selän taakse. Tällaiseen asentoon, jossa sun kyynärpää on siellä sivulla ja tunnet sitten, miten olkapää siitä avautuu, lapaluu liukuu sinne niin kuin vähän sisään ja alas ihan kevyesti. Ja siitä sitten lähdetään tekemään pieni kierto niin, että mä tavallaan ohjaan tällä kädellä, joka on siellä selässä, niin kevyesti sillä kämmenselällä ohjaan sitä selkää kiertymään. Mulla on nyt oikea käsini oikealle. Ihan tämmöinen lempeä kierto ja sitten palaat takaisin. Tämä ei ole iso liike. Ja katso tässä, että et päästä selkää notkolle, vaan että siellä säilyy se neutraali
tilanne siellä selässä. Ja toinen käsi, joka on siinä rintalasta, niin se voi myös vähän niin kuin ohjata sieltä edestä. Tämä on hyvin semmoinen hienovarainen, mutta sitten kun siellä löytyy se tuntuma ilman, että jännittää selkää, vaan annat sen tavallaan niiden käsien vähän niin kuin ohjata sinne kiertoon. Hengittäen samalla. Siinä helposti meinaa alkaa pidättelee hengitystä siellä kierron lopussa. Ja sitten tässä, jos vielä pystyt hahmottamaan, kun mä oon nyt kiertyneenä tänne oikealle, että miten mun vasen polvi, riippuen vähän missä asennossa oot, mutta se vasen puoli, että siellä edelleen säilyisi se vastakkainen suunta. Ja se tavallaan tapahtuu taas sieltä koko kehon läpi se liike. Se ei katkea esimerkiksi lonkkaan. Silloin tunnet myös vinot vatsalihakset siellä ja sen spiraalilinjan taas. Ja tee kerran vielä. Mulla tulee vaan hiki, kun mä teen tätä. Ja palaa sitten keskelle ja pidä edelleen kädet tässä samassa asennossa. Ja nyt mä lähden pyöristämään selkää silleen, että mä ajattelen, että mä pyöristän sitä keskiselkää, joka on sitä selässä olevaa kättä vasten, niin lähden niin kuin työntämään tavallaan sitä kättä siellä selällä. Ja nyt se neutraali asento saa sieltä unohtua. Ja voit pyöristää koko selän ja muistaa, että pääkin osallistuu liikkeeseen. Ja sitten mä taas sillä selässä olevalla kädellä lähden ikään kuin ohjaamaan kevyesti selkää takaisin siihen pystyasentoon, että saatat tuntea siinä käden alla, miten se silleen nikama kerrallaan palautuu ja rakentuu se pystyasento. Ja sitten taas mä en niin kuin lähde siihen silleen huolimattomasti, vaan mä todella ajattelen, että mä ensin sillä keskiselällä lähden työntämään ikään kuin kättä taaksepäin ja sieltä sitten koko selkä saa aika aktiivinen pyöristys. Ja pääkin leuka nyökkää rintaa kohti. Ja sitten taas se käsi vähän niin kuin työntää selän takaisin siihen. Tai ei oikeastaan työnnä, vaan ohjaa lempeästi pystyasentoon. Ja tee sitten vielä kerran. Ja sitten kun tulet siihen pystyasentoon, niin voit tuoda kädet sieltä sivuille. Ja nyt tämä käsi, joka oli äsken selän takana, niin ravistele sitä vielä muutaman kertaa oikein kunnolla. Vähän niin kuin heittäisit sen käden sieltä olkanivelestä asti irti. Ja sitten tuo kädet syliin. Tunnustele vähän miltä tämä äsken. Mulla oikea puoli. Sulla en tiedä kumpi puoli, mutta kuitenkin se, jota tässä, joka käsi oli tässä äsken liikkeellä, niin tunnustele vähän sitä puolta. Tuntuuko se erilaiselta verrattuna tuohon toiseen? Siellä todennäköisesti on nestekiertokin. Saattaa tuntua just ihan semmoinen konkreettinen virtaamisen tunne siellä koko käden läpi sinne keskivartaloon. Mulla tuntuu ihan täällä niin kuin leukaperissä asti tämä puoli niin semmoiselta eläväisemmältä. Ja tehdään sitten sama sinne toiselle puolelle. Eli lähdettiin eka siitä, että se toinen käsi, mulla nyt vasen käsi on siellä sivulla ja oikea käsi tulee siihen rintalastalle taas tunnustelemaan vähän sitä yhteyttä sinne. Ja katsotaan, että olet siinä neutraalissa asennossa. Paino laskeutuu siitä istuiluiden läpi. Mulla ainakin hyvin helposti lähtee vähän tässä sinne ojennussuuntaan notkolle. Ja sitten lähden ojentamaan sitä vasenta kättä sinne sivulle ja anna oikein sormienkin avautua. Ja palauta takaisin. Yläkeho pysyy siinä paikallaan, että se ei seuraa mukana. Tässäkin siis on nämä kaksi suuntaa koko ajan läsnä. Ja keskity nyt ensin tunnustelemaan, tee niin kuin ihan sellainen pieni liike eka ja tunnustele sitä olkaniveltä. Että mitä siellä tapahtuu? Tuleeko siellä niin kuin semmoinen kontrollin tunne? Vai pääseekö se liike virtaan sieltä olkanivelen läpi niin, että tunnet ihan sitten sen semmoisen elastisen tunteen siellä, miten ne lihaskalvot tunnet niin kuin sinne rintalastaan päin. Et siinä on vähän niin kuin kaksi suuntaa taas siinä liikkeessä. Toinen suunta on, että se käsi ojentuu ja toinen suunta on se, että se tulee sinne niin kuin kohti sydäntä. Ja teen muutamia kertoja siellä näin. Mun käsi näyttää tuossa ruudussa ihan hirmu pitkältä ainakin mulle. Ja se on se tuntumakin siellä, että se käsi pitenee ja olkaniveleen tulee tilaa.
Sitten jätä käsi sinne sivulle ja lähde kiertämään peukaloa alas ja taakse. Ja anna yläselän pyöristyä, mutta pidä aika lailla se alaselkä siinä vielä lähtötilanteessa. Ja sitten kierrä takaisin, voit kiertää peukaloa vähän sinne taakse. Ja jatka muutamia kertoja hengitellen. Ja keskity taas vähän siihen semmoiseen spiraalimaiseen liikkeeseen, että se ei mene ihan semmoisella automaatiolla, vaan oikein tiedostat siellä jokaisen vaiheen siitä liikkeestä. Ja sitten vikakerran jälkeen jätä käsi sinne sivulle ja sitten lähdet tuomaan kyynärpäätä koukkuun ja kohti kylkeä, niin hahmotat siellä sen lapaluun asennon sitä kautta. Lapaluu liukuu sinne kohti selkärankaa ja sitten palauta käsi takas, ojenna vielä sivulla ja tee pari kertaa näin. Taaskin ilman, että se selän asento muuttuu. Ja sitten sieltä lähdet tuomaan kättä alaspäin, niin että pääset kiertämään sitä sinne sisäkiertoon ja tuo käsi selän taakse, kämmen selkä selkää vasten. Ja katso, että se olkapää ei kierry eteen siinä kauheasti, vaan pyri pitämään se siinä. Eli sä tunnet siitä lapaluun liikkeestä, että jos se lapaluu lähtee nousemaan ylös ja sivulle sieltä selästä, vaan sen sijaan ajattelet, että se pysyy siinä aika lailla neutraalissa paikassa tai vähän liukuu sisäänpäin. Ja siitä sitten, mitäs me tässä tehtiinkään? Ai niin, kierto oli ensin. Eli nyt mä lähden ohjaan sillä selässä olevalla kädellä. Vähän selkää sinne kiertoon ja auton tällä rintalasta kädellä myöskin. Ja katse kiertyy tietysti mukana. Ja palataan takaisin ja tei ihan lempeästi muutamia kertoja hengittäen samalla. Tämä näyttää hyvin vähäeleiseltä, mutta tämä on itse asiassa vähän intensiivisempi kuin sellainen kierto, jossa kädet on mukana, kun siinä pystyy fuskaamaan niillä käsillä. Niin nyt kun me ollaan suljettu tämä ketju ja ne kädet on kiinni kehossa, niin silloin siinä ei jää oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin kiertää sitä selkärankaa. Se liike on aika pieni usein, niin tee vaan sen kokoinen liike, mikä sulle nyt tuntuu hyvältä ilman, että yrität liikaa tai pusket ollenkaan. Ja hengitys aina mukana. Ja samalla voit vielä hahmottaa, jos pystyt ja ehdit ajatella sitä, että se olisi semmoinen spiraalimainen se kierto. Kiertohan on vaan kierto, mutta spiraalissa on se semmoinen suunta niin kuin myös ylöspäin samanaikaisesti. Se tavallaan jatkuu se liike kuvitteellisesti sinne ylös. Niin silloin sinne tulee vähän tilan tuntua sinne selkään myös. Ja sitten vikakerran jälkeen jää taas siihen lähtöasentoon ja sitten lähdetään pyöristämään niin, että se kohta selästä, jossa sun käsi lepää, niin lähde työntämään sillä kättä vähän niin kuin taaksepäin, jolloin sitten selkä lähtee pyöristyä ja anna koko selän, nyt se alaselkäkin saa pyöristyä. Käänny vähän parempaan kulmaan. Ja myös muista, että se kaularanka, leuka nyökkää rintaa kohti. Ja sitten mä en lähde pelkästään suoristumaan sieltä huolimattomasti, vaan mä ajattelin, että mä taas sillä kädellä vähän ohjaan tavallaan sen selän. Ja siellä mä tunnen ihanasti, miten se pystyasento lähtee rakentumaan siellä nikama kerralla ja yritän löytää siitä sen neutraalin kohdan. Ja edelleen pitää sen tuntumaan, että se spiraali tai se jatkuu se suunta päälaelta ylöspäin. Tässä vaiheessa se ei ole enää spiraali. Ja sitten teen pari kertaa vielä näin. Ja kun pääset takaisin sinne pystyasentoon seuraavan kerran, niin sitten ota kädet sieltä irti ja vähän ravistele sitä vasenta kättä.
Ja tuo kädet syliin. Ja nyt kun ollaan tässä pystyasennossa ja sun selässä on todennäköisesti vähän enemmän tilaa, niin yritä siinäkin hahmottaa se kahden suuntaisuus ja se juurtuminen sinne alustaan. Eli olitpa sitten missä tahansa asennossa, niin jokin osa sua on kontaktissa sinne alustaan. Mulla on nyt nämä sääret. Ja sitten istuilut on siinä kantapäitä vasten, niin mä ajattelen, että mä säilytän sen juurtumisen, mulla on se kontakti hyvin sinne alustaan samanaikaisesti, kun mä ajattelen sieltä, että siellä on se kannatus ylöspäin, ja sä voit siinä auttaa, joillakin se auttaa niin kuin hahmottaa tämän suunnan, että työnnät kielellä vähän sieltä kitalaista ylöspäin ihan kevyesti. Niin voi olla, että löydät siihen sen niin kuin luonnollisen asennon sinne selkärankaan, miten se ikään kuin roikkuu alaspäin sieltä. Sä voit myös tehdä niin, että otat kiinni päästä, vähän niin kuin se sun pää olisi ikään kuin kypärä, ja vähän niin kuin lähtisit nostamaan sitä kypärää pois sieltä, eli peukalat voi olla siinä leuan alla ja sitten muut sormet siinä kallalla ohimoiden kohdalla, niin että vähän niin kuin lähtisit nostamaan sitä ja samalla ajattelet, että se selkäranka roikkuu alaspäin ja sulla säilyy se juurtuminen, että sä et niin kuin nosta itseäsi poispäin, niin se voi auttaa myös löytää ne kaksi suuntaa siinä pystyasennossa. Se on tärkeä se juurtumisen tunne siellä.